Joo. Otetaan pitkästä aikaa teetä. Mä en oo juonut teetä pitkään aikaan, nyt mä maistan tämmöstä teetä. En oo pitkään aikaan teetä juonut. Niin vois maistaa nyt teetä, kun mä en teetä näinsä hirveesti juon, niin... Ne on tommosia. Eli siihen tarvitaan tämmönen, ja tämä on jo valmiiksi laittanut tänne teetä ja nostetaan se tonne ja maistetaan tästä, mun on vesikin on tullut valmiiksi. Maistellaan tästä sitten, minkälaista teetä toi on sitten. Ei ole tullut maisteltua teetä pitkään aikaan, niin siinä olisi nyt teetä. Onkohan toi hyvää teetä? Jep. Joo, pidemmittä puhetta maistetaan, että onko toi kuinka hyvääkin teetä tää on. Aika isosta kupista otetaan teetä. Maistetaan. Aika raikas maku. Tässä on aika raikas maku, on vielä kuumaakin. Tosi kuumaa, mutta on tässä raikas maku. On tosi hyvää. On semmonen raikas maku tässä teessä. Kyllä mä tälle teelle antaisin tämmöselle, niin sen 4/5. Ainakin se sen pisteet saa toi. Ainakin 4/5. Joo. Mä juon näin. Kello on jo 8 illalla tässä ja... Täältä, tässä juon, otan teetä nyt vaihteeksi. Kun kahvia on juonut niin paljon, että teetä ei ole pitkään aikaan maistanut. Joo. Tolle mä annan sen 4/5 tolle. Joo. Näihin teehetkiin täältä sitten.